Mulla on ainakin semmoinen tunne, että meillä välitetään sekä asiakkaista että työntekijöistä. Niin on, kyllä. Että on hyvä porukka, missä on hyvä tehdä töitä. Kyllä. Olen Lea, puheterapeutti koronariasta. Ja mä oon Laura, puheterapeutti koronarialta. Meidän työhön kuuluu siis se toimistotyö, mutta sitten tärkeä osa sitä työtä on toki nämä asiakaskäynnit ja se asiakastyö. Se on meidän työn semmoinen ydinasia, että me mennään sinne, missä asiakas on. Meillä on asiakkaita oikeastaan vauvasta vaariin. Mun asiakkaat on pääasiassa lapsia, mutta on myös aikuisasiakkaita. Parasta työssä on vuorovaikutus asiakkaan kanssa ja matkan tekeminen yhdessä ja yhdessä sen perheen kanssa tietyllä lailla tekee itsensä tarpeettomaksi, että auttaa ihmisiä auttamaan itseään. Mun mielestä puheterapeutin työ on semmoista arvokasta ja merkityksellistä. Ja siitä tulee kyllä niin hieno tunne, kun tavallaan tietää sydämessään, että on voinut auttaa jotain henkilöä kommunikoimaan paremmin ja pärjäämään siinä omassa arjessaan paremmin, niin se on niin kuin tämän työn se antia minun mielestä parasta. Mä oon ollut ammattiharjoittajana tosi pitkään ja tuli sitten semmoisen harkinnan jälkeen koronarian töihin ja kaikki muu semmoinen byrokratiaan liittyvä työ, niin sen tekee joku muu ja mä voin tehdä koronarialla sitä puheterapeutin työtä. Joo, ja itse ainakin ajattelen, että kun en ole vielä hirveän pitkään ollut alalla, niin se, että mulla on näin runsas joukko kollegoja, joilta kysellä ja joilta saa apua, niin se on myös semmoinen tuki, mikä on todella tärkeä. Mutta varmasti parasta on se itse asiakastyö. Mm,